I first saw this picture at the Isolde Cinema in my hometown when I was your age. Who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Kun katsoja vuonna 1953 osti lipun George Stevensin lännen elokuvaan Shane, Etäisten laaksojen mies. Hän saattoi jo 4 vuotta aiemmin ilmestyneen romaaninkin perusteella odottaa näkevänsä kuvauksen Johnsonin piirikunnan sodasta, karjanomistajien ja maanviljelijöiden välisestä konfliktista. Sitä hän ehkä ei osannut odottaa, että hän oli saapunut yhteen elokuvahistorian käännekohdista. Sam Peckinpah, tuo monella tavalla legendaarinen ohjaaja hänkin, piti Shaneä sinä elokuvana, josta alkoi realistisempi ja graafisempi tapa kuvata väkivaltaa niin lännen elokuvissa kuin muissakin lajityypeissä. Myös Shanen teema siitä, miltä väkivalta ja sen käyttö konfliktien ratkaisijana näyttää lapsen maailmasta katsottuna, on näkökulma, johon monet ovat myöhemmin palanneet. Get him. Now land that right, Chris. Knock him into that pig pen, Chris. Shane oli ehdolla 6 Oscariin, mutta vain sen kuvaus voitti palkinnon. Ällistyttävästi elokuvan ääni ei ollut edes ehdolla, vaikka se olisi sen ehdottomasti ansainnut ja äänityöhön oli panostettu. Elokuvan tarinalle tärkeä laukaus kuullaan noin tunnin ja 16 minuutin kohdalla, ja se kuulostaa kuin tykillä ammuttaisiin. Näyttelijä, tuottaja, ohjaaja Warren Beatty on kertonut seuraavaa. George Stevens uhmasi kaikenlaisia teknisiä perinteitä. Erityisesti ajattelen Shanen äänimaailmaa. Olimme siitä erittäin vaikuttuneita. Bonnie ja Clyde elokuvassa halusimme laukausten hyökkäävän yleisön kimppuun, kuten Shaneissä. Vietin paljon aikaa Georgin kanssa, ja hän kuvaili minulle, kuinka he äänittivät ampumalla roskatynnyreihin ja niin edelleen. Ja me äänitimme laukauksemme samalla tavalla, mikä oli George Stevensin ansio. Shaneissä käytettiin ensimmäistä kertaa myös stunt-henkilöön kiinnitettyä vaijeria, jolla tämä tempaistiin taaksepäin, jotta näyttäisi siltä, että roolihenkilö lentää taaksepäin luodin iskun voimasta. Okay, and open fire. Good, good. 3, 2, 1. Ooh, that one was good. That looked amazing. That was real good there. You went back flying just like that. That looked great. Wow, that was great, guys. George Stevens oli täydellisyyden tavoittelija ja tuli tunnetuksi lukuisista kohtausten uusintaotoista,
samoin kuin vaikkapa ohjaajasuuruus Stanley Kubrick, jonka ensimmäinen pitkä elokuva tuli teattereihin samana vuonna kuin Shane. Stevens myös työsti elokuviaan pitkään jälkituotannossa. Shanein kohdalla tämä vaihe kesti vuoden. Kohtaus, jossa Shane näyttää ampumistaitojaan, vaati 106 ottoa, mutta joidenkin tarinoiden mukaan syy oli paitsi ohjaajan täydellisyyden tavoittelussa, myös siinä, että Alan Ladd viihtyi erittäin huonosti tuliaseiden parissa. Kohtauksessa saattaa jopa syntyä vaikutelma, että Shane osuu, vaikka hänen silmänsä olisivat kiinni. Vaikeuksia oli myös tarinan mustahattua esittäneellä Jack Palancella, joka ei osannut ratsastaa kovin hyvin ja vähän pelkäsikin hevosia. Elokuvassa käytetään yhtä onnistunutta otosta, jossa hän laskeutuu hevosen selästä, myös kohdassa, jossa hän nousee hevosen selkään. Tämä tieto ei vähennä hänen uhkaavuuttaan. On syytä myös mainita, että elokuvan keskeistä naisroolia esittävä Jean Arthur oli kuvausten alkaessa 50-vuotias ja hänen edellisestä elokuvaroolistaan oli kulunut 5 vuotta. Ei ollut tuolloin, jos valitettavasti vielä nytkään, kovin tavallista, että naisnäyttelijä palkattiin esittämään itseään nuorempaa roolihenkilöä. Lisäksi on pakko huomauttaa, että elokuvan puvustuksen on suunnitellut Edith Head, jonka tapaamme tulevaisuudessa vielä monta kertaa. Shane oli myös ensimmäinen elokuva, joka esitettiin niin sanotussa laajakuvakoossa. Siis siihen asti noin 20 vuotta vakiona äänielokuvissa ollutta 1,37 suhde yhteen kuvakokoa leveämpänä. Elokuva oli kuitenkin kuvattu tuossa vakiokoossa, joten sitä jouduttiin teattereissa rajaamaan projektorin eteen laitettavilla maskeilla, jotta se voitiin esittää uudessa ja ihmeellisessä 1,66 suhde yhteen kuvakoossa. On ehkä ironista, että kuvauksen Oscar-palkinnon sai elokuva, jonka kuva-alaa oli supistettu suunnitellusta. Täydellisyyden tavoittelija Stevens ei ollut aivan onnellinen, mutta tyytyi jupisemaan joissakin lehtiartikkeleissa siitä, miten kuvakoon muuttaminen ei pelasta elokuvateollisuutta. Osasyy Stevensin itselleen epätyypilliseen julkiseen rauhallisuuteen asiassa oli varmaan se, että Shane oli ylittänyt niin budjettinsa kuin aikataulunsa, eikä studio uskonut sen kaupallisiin mahdollisuuksiin. Elokuva oli kuitenkin menestys ja vuotensa 4. katsotuin elokuva Yhdysvalloissa. Mainittakoon, että aivan yhtä hyvin ei menestynyt samaa Johnsonin piirikunnan sotaa kuvannut vuoden 1980 Heaven's Gate, portti ikuisuuteen, jonka ohjasi Michael Cimino. Ehkäpä joskus palaamme tähän hyljeksittyyn laatuelokuvaan. Vielä selkeämmin saman tarinan, joskin kaivosympäristöön sijoitettuna, kertoi Clint Eastwoodin Pale Rider, kalpea ratsastaja vuodelta 1985. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil. But I am afraid. For thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. But we need a miracle. Thy loving kindness and mercy shall follow me all the days of my life. If you exist, and I shall dwell in the house of the Lord forever.
I'd like to get more of this life first. If you don't help us, we're all gonna die. Please. Just one miracle. Amen. Ehkä vielä nostan samalta vuodelta 1985 yhtenä useista Shanein jälkeläisistä Peter Weirin elokuvan Witness, todistaja, jossa päähenkilö päätyy väkivallattomaan Amish-yhteisöön suojelemaan nuorta todistajansa. This gun of the hand is for the taking of human life. We believe it is wrong to take life. That is only for God. Many times wars have come. And people have said to us, you must fight, you must kill. It is the only way to preserve the good. But Samuel, there is never only one way. Remember that. Would you kill another man? I would only kill a bad man. On tullut aika päästää Shane ratsastamaan Joen luokse. Ehkä tutkimme ensi kerralla optisia ilmiöitä. Ehkä emme. Antoisaa elokuvaa.